Onnea voitosta ja hyvästä suorituksesta. Omat kommentit nyt kilpailukulusta, että millainen fiilis jäi? No, tietysti jäi hyvä fiilis, kun voitto tuli, mutta oli tosi tiukkaa. Oli upea kiertää. Olosuhde oli vaikea, koska oli niin lämmin. Ja pallon paikka ratkaisi tänään aika paljon. Ja putit oli tänään erityisen vaikeita. Joo. Eilen helpompia, mutta ei ole helppoja eikä ole vaikeita päiviä, on erilaisia päiviä. Miten valmistauduit näihin kisoihin ja mistä löytyi voiton avaimet? Mä oon valmistautunut koko elämäni varmaan tähän nyt koko golf-elämäni. Ja mä kävin kiertämässä nämä kentät. Nämähän on ihan outoja kenttiä mulle, molemmat viime viikolla. Et tiesin vähän, että ei tarvinnut, kun olin kuullut ystäviltä, tuttavilta, että täällä lyödään sokkona. Joo. Ja sehän nyt ei sovi mulle, mä voin avata pitkälle metsään. Kilpailu tosiaan käytiin Viipuri Golfin ja Imatra Golfin kentillä, jotka ovat hyvin erityyppisiä, niin millainen tuntuma teille jäi näistä kentistä? Ihan kentät, mutta siis vaikka tämäkin niin tuntuu äkkiä, tämä Imatra, aika helpolta, kun ensimmäisen kerran kiertää. Mutta sitten kun tulee se tosipaikka, niin tämähän on aika haastava. Oikeasti. Ja Viipuri nyt on ihan oma lukunsa, että siellä on sitten sitä vettä ja nähdään upeita maisemia ja sillä tavalla täällä tulee hyvä mieli aina, pelaa hyvin tai huonosti. Kiitoksia haastattelusta ja hauskaa kesän jatkoa. Kiitos.